Morjesta. Taas olisi luvassa testiä sillä mun kuensaavatin tuuligeneraattorilla. Mä en ajattelin tähän suoraan useamman kuukauden testi, mutta tässä nyt näkyy eka kuukaus. Tämä on helmikuu plus yksi päivä tammikuulta, eli tammikuun viimeinen päivä, että saatiin sillä kuukaudella vähän lisää pituutta. Eli tänä aikana on tullut nyt 30 päivässä, mitä se oli 4156,8 wattituntia. Ihan hyvin, ja parhaimmillaan tuli päivässä jo yli 1 kilowatti. Eli se vaikuttaa ihan älyttömästi, että mistä suunnasta tuulee ja miten kovaa tietty. Katsotaan, mitä tuo meidän tuuligeneraattori on tuottanut nyt maaliskuussa. Tuossa oli 4,7 kilowattituntia, mutta tässä on se helmikuun tuotto myös. Eli nyt ei ole tuottoa kuin joku 0,6 kilowattituntia. Aika heikosti. Mutta ehkä se voisi johtua sen takia, koska mulla on tässä nyt maaliskuu, tai melkein kuin maaliskuu on ollut tämä mun inverteri nyt tässä käytössä. Ja sen takia täällä on vähän kovempi tuo jännite, niin ehkä se vaikuttaa siihen tuottoon sitten. Eli sen pitää pyöriä sen tuuligeneraattorin tavallaan lujempaa, että se jaksaa se jännitteen nostaa ylemmäs. No niin, ja nyt päästiin huhtikuun tuottoon. 6554 wattituntia. Mitäs meillä oli viimeksi? Olisiko se ollut 4700 jotakin? Eli nyt on tuottoa tullut huhtikuussa 1,8 kilowattituntia. Juu, että ihan hyvin, mutta ei läheskään niin kuin ole verrattavissa niihin sen niin kuin talven tuottoihin, mikä oli 4 kilowattituntia ja semmoista keskiarvollisesti. Mutta joo, ihan mukavasti kummiskin. Eli tänne kolmen kuukauden testin aikana tuli yhteensä tuo 6,5 kilowattituntia. Tämä ei nyt ihan huonosti kumminkaan. Mutta tämä tosiaan on tämmöinen ongelma nyt, että tämäkin nyt näyttää ylijännitettynyt tuo mun tuuligeneraattorin tämä säädin täällä, lataussäädin. Eikä sen takia se käyttö ei tuota, vaikka tuo tuulee nytte, niin se ei tuota koko aikaa niinku tavallaan maksimia ollenkaan, koska tuo jännite tuolla ylettyy ja se on 29 volttia muistaakseni se rajaa siellä. Ja pitäisi säätää tänne mun inverteriin sitä maksimilatausia niin, että vähän pienemmälle, niin saisi enemmän niinku tää tuuligeneraattorista irti justiin kuin tai näin niin kuin aurinkoisläpilillä. Mutta joo, kyllä se kokeilla nytkin tuottaa siellä jotakin. Verrataan nyt huvikseen vielä sitä tuottoa näiltä kolmelta kuukaudelta. Tämä mun inverterin tuottoa. No joo, katsotaan näitä aurinkopaneelien tuottoja vielä. Eli meitä kiinnostaa tuo vuosittain, eli tuolta mennään tänne. Eli mä tämän testi aloitin, eli helmikuu oli eka kuukausi. Täällä on ollut tuotto 0,001 wattituntia, kilowattituntia. Joo, eikä aika minimainen tuotto. Sitten mennään tähän maaliskuuhun. Täällä on 104 kilowattituntia. Sitten mennään huhtikuuhun. Eli täällä mä tässä maaliskuussa puhdistin ne aurinkopaneelit. Siinä oli semmoinen 40 senttiä lunta päällä, niin oli vähän hommaa, mutta heti alkoi tuottoa tulemaan. Sitten huhtikuussa oli ihan hyvä tuotto jo, 282 kilowattituntia. Sitten nyt on tämä, alkanut justiin tämä toukokuu, ja nyt on tuottoa jo 45 kilowattituntia. Eli tuo aurinkopaneelien tuotto kasvaa ihan järkyttävästi, niin kuin näin keväällä. Kesän lähestyessä, niin se on hyvä, kun talvella ei ole mitään tuottoa, mutta sitten kesällä on aivan järkyttävä tuo tuotto. Eli miten me saatiin reilu 4 kilowattituntia, mikä me saatiin silloin helmikuussa, ja aurinkopaneeleilta 0,001 kilowattituntia, että onhan siinä nyt aika paljon
niin kuin tavallaan parempi se tuon tuuligeneraattorin tuotto verrattuna aurinkopaneeleihin, mutta heti kun saa aurinkopaneelit vaan lumealta pois, niin heti alkoi tuottoa tulemaan. Mutta joo, että eihän tuo niin kuin turhaa ole tuo tuuligeneraattori tuolla, niin kuin jos miettii näitä talven tuottoja. Mutta eihän tuosta nyt hirveästi kumminkaan hyödy, no jotain kumminkin. Mä mietin vähän, että pitäisikö hommata isompi vielä tuo tuuligeneraattori. Kun mulla on nyt se 600 wattia, niin hommaisin jonkun 2000 wattia tai jonkun semmoisen, mikä tuottaisi oikeasti sen verran, niin saisi aika hyvin tuottoa talvellekin sitten. Että voisi saada jotain niin 10 kilowattitunteja semmoista kuukaudesta tai niin kuin enemmänkin. Mutta joo, pitää nyt miettiä, että kiinnostaisiko teitä nähdä, että jos hommattaisiin vielä isompaa tuuligeneraattoria, pistäkää kommenttia. Mutta joo, eipä tällä kertaa nyt tämän enempää. Morjens!